Ennen ajanlaskun alkua ihmiskunta kohtasi sanoin kuvaamattoman Hei, varo Indi! Olen istunut takanasi koko vuoden. Wow. Näkemiin. Hei, sopiiko pakko? alle 2 minuutin kuluttua. Sä teit sen 1,5 minuutissa, etkä edes pyyhkinyt mitään. Uskomatonta, että kesti noin kauan. Hei, asuntoni on tuolla, mutta en halua pakottaa sinua mihinkään. Älä siitä huoli. Sillä ehdolla, että otat tuon huonon hatun pois päästäsi. Mennään! Peremmälle, mere. Peremmälle. Anteeksi sotkusta, en odottanut vieraita. Oletkin nörtti. Onhan sinulla kirjat. Tietenkin, tässä. Mistä tunnet? Sä, ystävän. Aro näin! Onko nyt aihetta paniikkiin? No vittu mieseen. Mitä tapahtuu? Voit jumaktaman! Kissupala! Hajaannutaan. Seuraa minua. Lepäämme kanssa. Isä, onko tämä oikeasti hänen? Joo, tosi surullista. Etsin juttu seuraa. Jos vihaat niitä tyyppejä, niin emmeköhän tule loistavasti toimeen. En? Hei! Aro näin! Mitä minulle tapahtuu? Eikä se nappu, joo. Näiden hetkenäkin. Isotakna. Luo viinadot dropan. Haklut! Poika sukelsi kanaaliin, sir. Ja? Ja hän vastusteli. Järjestön 5 parasta pupua ei saanut yhtä muksua kiinni. Isimänä Mitä? ei toistu. Ei toistu. Huolehditaan siitä myöhemmin. Rööselly! Kun tehtävä on ohi, käydään vieraissa. Sir, kyllä sir. Näin tehdään, jos sitä tahdot. Mutta sir, entä jos joku näkee? Mahtavaa. Ja se on työloma. Pois alta! Jätkä, oikeudessa tavataan. Terveisin Anna-Liisa. Sämmisöl. Hävet sigmalien heval kun mä tuon tien. Nyt, elo jäämät. Valitan, mutta ei kiinnosta. Nyt. Voisin vaikka harjoitella. Lisäksi, että... Apua! Hirviö kanalilla! Nyt unohdat kaiken näkemistäsi hirvistä. Loistava homma. No niin, missä olet? Sen on oltava täällä, koska en vaan jaksa juosta enää. Oletteko saaneet kohteen? Enähemias, rööselly! Minulla on kädet täynnä roskaa. Aktavan! Näyt siinä jamhujen aku! Tule leikkimään! Sai sarrelopit! Tämä on vakavaa. Oikeastaan olen kiinnostunut sestä. Ei enää hirvi. Et tiedä millainen paska tämä on ollut. Siitä tunnet sä, ystävän. En halua nähdä niitä pukutyyppejä tai sinun titsiväsi enää ikinä.